moi, sen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden video pari Davide aina. On. Mä lähden töihin. Ja täällä näkyy sato. No, ei näy niin paljon sata. Ei tässä sata ollenkaan. No niin, nyt sataa. Näin no, en mä tiedä sataa, mutta ne tihkuttaa. Näistä vaan tippu puista. Sekin voi olla. Jos voi on nyt tota yöllä satanut, niin se voi olla se. Joo. Näin no. Meitsi palas takaisin töihin. Joo. Tänään se tapahtuu. Tämä on ensimmäinen työpäivä. Joo. Mä en ilmoittaa työpaikalle eilen. Mä tulen tänään töihin. Tässä ei niin sitä olla. Auto tulee tien reunoja. Olipa se mies tutun näköinen. Ei tutun näköinen, vaan olipa se nopea poistuman näkö. Kentältä. Mut joo. En mä siis silleen ajatellut, että olisi kiinnostunut, kun en mä oo muuteta miehistä silleen oo kiinnostunut. Oon vaan naisiin kiinnostunut. Et. Juu. Älä kuvitella sitten määrin, mitä mä äsken sanoin, että mä vaan ihmettelin, että mitäs kiire hänellä oli, kun miten kävelin noin kiireesti pois. Se on tuo kaukana. No joo. En mä kyllä viitti juosta kiinni. Se on jo nopea kävelemä.
tuntuu, että se kävelee jotain pikakävelyä. En mä itse ole noin nopea kuin hän. No mun edessä. Et. Joo. Mä aina kävelin hitaasti. Joo. Näin on. Mitä se nyt tekee, kun jäi roo seisomaan? En niin. Hassu juttu. Miksi ne jäi tuohon tekkimään? Liikkuis jo. No joo. Mut joo. Meikäläinen lähtee töihin ja lopetella nämä no, videot tähän ja se on moro. Tilaa kanavaa, niin et missä on mitään.